All right, guys, welcome to another exciting horror game. Today is a very special day. One, I'm recording this on my birthday, so, this is a treat for me, and I hope this is enjoyable for you. But also, I've been waiting to play one of these types of games since I saw the cabin game where you're going to a lot of different cabins. It came out like just a few months ago. I forgot what it was called, but anyway, there was like cabins on a conveyor belt and you kept having to try them. This one, I believe, is similar. So I'm really excited about this game. Like, I love the find the anomaly type games. So this is going to be really cool. But yeah, and yeah, let's just get right into it. I appreciate y'all for watching, and if you enjoy, please like and subscribe. Let's get into it. Digging the atmosphere. Also, I'm excited because this is the first game I'm going to play with a wireless mouse. Ooh. Okay. I know I'm looking around, but I'm just getting used to the mouse. This is the first game I'm playing with this mouse. Nice. I like it. Danger. And then there's some kind of language here. I'm not sure what that is. Let's go right up. All right. Hei, hän on tullut takaisin. Luulet, että hän oli mennyt. Wait. You're not Timo. How did you get in here? This is a government-restricted area. Well, that doesn't matter now. Just listen to me carefully. This is not a normal cottage that you walked in. We don't know how, but this place traps people in a loop. If you want to leave alive, you need to follow my instructions. What you see right now is the original state. Look around and memorize it well. Whenever you try to leave, you'll be back in this cottage, right here, like an infinite loop. But something in the cottage may change. We call that an anomaly. If you find one of these anomalies, you need to walk out the back door, through the emergency exit. If there are no anomalies, use the front door. If you make the correct choice, the number on this laptop screen will go up. We believe the loop should end when the number reaches 8. Pay attention. You might make it out. Now, go through the front door. Oh, one more thing. You have my sympathies. Radio Ale Taverne. Kello on 23. Okay. Don't know what he's talking about. Nyt vuorossa säätiedotus. I am so excited. I missed one part. They said the number somewhere should go up. I'm not sure where the number is, but they said go out the front door. Since there's no anomalies. But if there is an anomaly, we go through the back door, which is right here. Okay. So let's really look around. So there's a bowl here. There's a red. There's 3 towels. I'm not going to remember all this, guys. That's okay. The light's on. This light's on. That light is off. Okay. You guys, I wish I was streaming this. Next time I play one of these, I'm going to stream this because I want my brothers. Shout out to you, Jeremiah, and Zoe, and Josiah. So if y'all are watching, I'm going to stream one of these next time so you guys can help me. But right now, there's a menorah. I think it's called a menorah. I know I'm taking a long time to get going, but I just really want to make sure I remember. There's a deer head, some kind of map here. Fire is going. There's some kind of wheel here,
chair, couch Maastopalovaroitus chair. on voimassa TV is maanantaina static, and keskiosassa then puolella. this poster is gonna get creepy. I can already Sekä tell. seuraavissa Lapin TV, kunnissa Kemi ja Keminmaa. power box, Suomenlahti. Etelä- ja lännenvälistä tuulta alle Bread. 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä that drawer. sekunnissa. That's slightly open. Päivällä What do we got? rannikolla paikoin Plankton from merituulta, SpongeBob. No, it's good. hyvä That's an näkyvyys. owl. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri. And then we Etelä- ja got this lännenvälistä cake and the tuulta laptop and some fruit. 3-7 I metriä think that's sekunnissa. everything. Oh, a Yöstä badge, alkaen ja lounaan shades. Etelä- Watch ja those clothes be lounaan missing, tuulta. and someone's gonna be Hyvä wearing them. näkyvyys. All right, I think that's it. Ahvenanmeri ja Selkämeri. Etelä- ja lounaan välistä tuulta 6-10 All right. metriä Let's do sekunnissa. it. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri. Lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa. Okay, that's the number. Perämerellä 8-12 That threw me metriä off that we sekunnissa. came right Yön now. All right. mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6-10 metriä sekunnissa. I hate how that just keeps. Can Enimmäkseen hyvä I näkyvyys. turn that off? Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä Are there controls on this game? Oh, I guess not. sekunnissa. Yöstä alkaen 4-7 metriä Alright. sekunnissa. Let's look for an Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin is still off. sadekuuria. Muuten hyvä näkyvyys. That poster is so weird, guys. Kello 20. Was this here? Is this flag here? Haapasaari, lämpötila +11 astetta. What's that noise? Tuuli Itä-Kakko, 4 metriä sekunnissa. That's an selkeä. anomaly. Näkyvyys 50 kilometriä. What? Kotkarankki, Yeah. 10, Kaakko 2, puolipilvistä Alright, so we made it to level 2. 46, Orrenkrug Alright. 10, Etelä-Lounas Let's look around 1, again. So the flag is still there. 20, Emäsalo 9, Kaakko 5, Kalpodaklun 11, Kaakko 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Harmaja I think the 9, cake is the Kaakko same. 3, Can't remember. Selkeä 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsää 10, Länsi-Lounas 4, Selkeä 50. I don't remember this here, but I think I just didn't see Selkeä it. 20. Hanko Tuliniemi 10, Länsi 3, Russaria 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, I'm like Selkeä low-key kind of 40, afraid to walk back there, Etelä-Lounas honestly. 6, Vilsantti Okay. 14, Pohjois-Koillinen 2, So that is 50. definitely no. Loukkasankko 16, Etelä What the heck 2, was that? Selkeä 50, Rajakari 10, Lounas Alright. 3, Fagerholm 9, Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, Selkeä 20. That was really creepy, Nyman guys. 9, I hope nothing Etelä runs 10, after me, because if Selkeä that does, 47, Närket that is gonna be 10, a Etelä nightmare. 10, Isokari 9. Oh Etelä-Kaakko my gosh, bro. 9, Something's Selkeä crawling on the ceiling. 20. Oh my Kylmäpihti gosh, bro. 13, Etelä 10. Yo, this is Selkeä not 42. okay. Yo. Luoto 11, Etelä 8. I hope y'all Selkeä actually saw 50. Like something was crawling on the ceiling. 8, Etelä 10, Selkeä Okay. 47. I feel like there's something gonna be going on with that. Bro, that was scary. Stuuspoiden 7, Etelä 8. Oh my gosh. Valassaaret 8, Etelä 9, Kallan 10, Man, Lounas 12. I was not ready to be Kakkari looking at the 15, ceiling. Etelä-Lounas 9, Selkeää 50. Oh, I hope nothing chases after me. Ulkokalla 6, Lounas 9, Nahkiainen 7, Lounas 11. Raahe 10, Etelä-Lounas Ugh. 11, 50. Oulu Vihreä Saari 15, Lounas 8, 20. This looks okay. 6, Etelä 10, Selkeää Man, I bet something's gonna pop up behind me. Kemi 1, 5, Lounas 5, Hmm. Ajos 7, Itä-Kaakko 4, Selkeää I hate the 50. footsteps. This Hyvää looks okay. myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Okay, Radio you're Ale right. Taverne. Kello on Oh, yep, that's an anomaly. 23:45. Saw that hand? Nyt vuorossa säätiedotus. Level 6. Tiedotukseen sisältyy We're doing varoitus. good, guys. We just gotta make it to level 8. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. Odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla I don't selkeää see anything. polttaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja. And you know what's crazy?
The anomaly is Ylin always lämpötila on 20–25 something astetta ja yön that's ali moving. 5–10 Well, not astetta. always moving, but something like Heikkoa tai creepy kohtalaista looking. It's etelä- not ja like, lännen välistä tuulta. Maan itäosassa I don't sekä know if that pot was there or Pohjois-Pohjanmaalla not. ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja I bet enimmäkseen something's gonna be in pouta. there. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin Man, if something pops sadekuuroja, out, bro, paikoin ukkosta. I'm gonna lose it. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaa. Okay. Päivän ylin lämpötila tänään check back here. 15–21, huomenna 20–26 Yeah, I astetta. do not want to get back there. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa I have this mahdollisesti chill myös ukkosta. going down my Eilen spine lännestä right selkeää now. ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20. This looks okay. Yön alin 3–7. Are y'all nervous? Cause I'm feeling kind of nervous, guys. And I wish that radio would turn off. I don't see anything. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa. Let's try it. Kemi ja Kemi. Oh, I have to start all over? Etelä- ja lännen välistä tuulta I don't know what it alle was. 10 metriä If you guys know what it was, let me sekunnissa, know. päivällä But alle 14 I metriä missed it. sekunnissa. Let me know in the comments if you caught what Päivällä it was. And I was rannikolla just not paikoin seeing. merituuli. Oh, that's an Hyvä anomaly. näkyvyys. Oh, wait a minute. Pohjois-Itämeri ja Does that thing Saaristomeri, usually look at etelä- ja me? lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja lounaan. I think it was this Korjaa. thing right here. Etelä- Yeah. ja lounaan välistä tuulta. That thing doesn't, because I noticed it was facing towards me, Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta. but I couldn't remember if it always did that or not. I should have Enimmäkseen noticed hyvä that. näkyvyys. Merenkurkku All ja right, let's check perämeri. around this corner. It's creepy. Lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa. Perämerellä 8–12 I think this one's okay. metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla Oh, gosh, yeah, the 6–10 footsteps in metriä there? sekunnissa. I Enimmäkseen am not hyvä gonna be ready näkyvyys. when I hear those footsteps keep going. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 Okay, I metriä think I'm good. sekunnissa. Yöstä alkaen 4–7 And maybe level metriä 0 is sekunnissa. always going to be okay. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeää. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, 10, Kaakko 2, Okay, I don't see anything 46. right now. Orrenkrut 10, Etelä-Lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, Kaakko 5, Kalpodagrund 11, Kaakko 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Armaja 9, Kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10. This one actually looks Lounas okay. 2, Pokatsää 10, All Länsi-Lounas right, let's give it a 4, shot. selkeää Yeah, 50. this one looks okay. Jussari 9, Länsi 6, selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russaria 10, Länsi So 5, far, so good. Lounas 3. Etelä 4, selkeää 40. I don't see Etelä-Lounas anything moving. 6, Vilsantti 14, Yo, like I am so nervous. Kotka Central I just don't want anything to 16, pop Etelä out, 2, bro. Like, selkeää 50. Rajakari 10, Lounas 3, I Fagerholm don't see anything. 9, Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, selkeää 20. Yeah, look out this Nyman window. 9, Etelä 10, selkeää 40. Something's gonna be over here. Märket 10, Etelä 10, Isokari 9, Etelä-Kaakko 9, selkeää 20. Kylmäpihlä 13, I don't see Etelä anything. 10, selkeää 42. Tahkoluoto 11, Etelä 8, selkeää 50. Koudaklunt 8. This looks fine. 10, selkeää 47. All right. Redgret 14, Etelä 7. Stursboden 7, Okay, there's Etelä got to be 8. something on this one. Like Valassaaret 8, Etelä 9, Kallan 10, Lounas 12. They're making it too easy. Etelä-Lounas 9, I'm looking for that guy that was on the roof because Ulkokalla 6, Lounas that 9, was scary as Lappeenranta crap, 7, my Lounas God. 11.
Raahe 10, let's Etelä-Lounas see. 11, 50. Oulu Vihreäsaari 15, Lounas 8, 20. Nothing in the Marjaniemi 6, nothing in the Etelä windows. 10, Selkeää 20. Kemi 1 5, Lounas 5, Ajos 7, All right, let's Itä look around the 2, creepy 4, corner. Selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello I on don't see anything. 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. Odotettavissa huomisen That's just iltapäivän asti. suspicious that Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 okay, astetta. let's try it. Heikkoa tai Alright, kohtalaista we were right. etelä- ja What is that? läntevälistä tuulta. Maan itäosassa sekä Blood's Pohjois-Pohjanmaalla dripping ja from the Kainuussa ceiling. vaihtelevaa Alright, well, that's an pilvisyyttä ja anomaly. enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla Holy myös snap, idässä. what the heck was that? Yöksi sääpouta. I have no idea what that was. I just start running, bro. TV is off. That's an anomaly. Huomenna 20–2. Holy crap, that scared me. Yön alin 3–9. I don't know what that was, and I did not want to look. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa Oh my gosh, pilvisyyttä bro. ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Y'all, please put on Aluksi headphones so y'all Etelä-Lapissa can hear. mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. I feel like that Päivän was more lämpötila on closed last time, tänään but that's 13–20. definitely not what they Yön alin would consider an 3–7 anomaly in this astetta. game. It's usually something Lämpimintä Tornionjoella way Lapissa, more obvious heikkoa than tai that. kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan I länsiosassa feel sekä something. seuraavissa Lapin I kunnissa. feel it, Kemi, but I've always been feeling it. Suomenlahti. Etelä- Come ja on. lännen välistä All right, tuulta here we alle go. 10 metriä No more loud sekunnissa. noises, please. Päivällä alle 14 Oh, let me check the metriä windows too. Hold on. sekunnissa. Päivällä No. rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. This one looks okay. Yöstä alkaen korjaan, etelä- ja lounaan välistä I hate tuulta, coming in here. hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. This looks okay. I don't see anything. Lounaistuulta 6–10 I really hope I don't metriä get this wrong. sekunnissa. Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6–10 metriä sekunnissa. was on Enimmäkseen number hyvä 7? näkyvyys. Saimaa. Bro, Etelän puolesta tuulta 2–6 what was metriä it, guys? sekunnissa. You guys got to let me know what it Yöstä was, alkaen because I did not 4–7 see it. metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja. That was number 7. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeä. I don't know what it could have been. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, 10, kaakko 2, puolipilvistä 4. And this poster, like, I don't know if it's supposed to change or what. And that's the other thing. Should I be checking this oven? I don't even know, bro. But then again, this one is always normal, I think. No, it's not. Okay. I thought the 0 one would always be normal, but apparently that's not Lounas true. 2, Okay. Pokatsää 10, Länsi-Lounas 4, Selkeä Everything 5, looks normal. Jussarilla in this 9, Länsi so far. 6, Selkeä 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russaria 10, Alright. Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, Selkeä 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Pohjois-Koillinen 2, 50. Kotka Säntö 16, Etelä 2, Selkeä 50. Yeah, this looks good. Rajakari 10,
lounas 3, Haaketon Okay. 9, eteläkaakko 3, Kummelinge 11, eteläkaakko 4, selkeää Give me something 20, obvious. Nyman 9, etelä 10, selkeää 47, Märket 10, etelä 10, Isopari 9, eteläkaakko 9, selkeää 20, Kylmäpielä 13, etelä 10, I don't see anything, guys. selkeää 42, Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50, Podagrund 8, eteläkaakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, etelä 7, Stursboden 7, etelä 8, I don't see anything. Valassaaret 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas Alright. 9, Just gonna check this window real quick. 50, Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas That one looked good to me. 11, Raahe Alright. 10, etelä-lounas 11, 50, Oulu Vihreä Saari Wait a minute. What is that? 15, lounas 8, Is that normal? 20, Marjaniemi 6, etelä 10, I don't. Are these blinds normal? 20, I don't think Kemi so. 1, 5, lounas 5, I don't think so. Ajo 7, Okay, Itäkaakko all right. 4, The selkeää curtains. That's what I meant to say. 50. The curtains did not look normal. Hyvää myöhäisiltaa kaikille. I mean, that was so creepy. It just stood out. You know. I hate that freaking music. Bro. Radio Ale It scares the Taverne. crap out of me. Kello on 23:45. Nyt vuorossa Cabinets. säätiedotus. There's nothing in the cabinets. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Is that? Maan That's always keski- ja open, right? pohjoisosassa tulee paikoin Yeah. kuurosateita. Odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa Hmm. laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 See, there. astetta If there's a ja yön ali change in this map, 5–10 astetta. I won't ever know. Heikkoa Like tai what- kohtalaista what it etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa And pilvisyyttä I be feeling like ja something's gonna enimmäkseen sneak up poutaa. behind me. Iltapäivällä alueen This is a nice cabin, though. pohjoisosassa I mean, it's got a joitakin sauna in it. sadekuuroja, paikoin Which is ukkosta. nice. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin Yeah, lämpötila I mean, tänään 15. I thought that was someone's head for a second. Huomenna Yeah, I don't, 26 astetta. I don't see Yön anything. alin 3–9 astetta. Guys, if I'm missing Heikkoa it, tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin I don't see anyone crawling. I don't see any hands. This poster's not doing anything. So, I think we're good. There's nothing in the oven that I can see. The cake looks Yön good. alin 3–7 fruit. astetta. So let's Lämpimintä go here. Tornionjoen laaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- Okay. ja lännen All right. tuulta. I don't know. Then I don't know. Like, Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- I don't know ja what it was. keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa. maybe when I go Päivällä back and watch other 14 people play, metriä I'll be able sekunnissa. to tell. But like, I Päivällä truly thought there was rannikolla nothing wrong with paikoin it. merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta. And you know, one thing is, I have not really been looking at the fireplace closely, Yöstä alkaen ja so I lounaan guess I'll start doing that. korjaan. Etelä- ja lounaan välistä tuulta, Hmm. hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan And I know, välistä like, tuulta listen, guys, 6–10 metriä sekunnissa. I'm not Enimmäkseen hyvä the näkyvyys. best game. Merenkurkku ja perämeri. Lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa. Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6–10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen Okay, once again, 4–7 metriä sekunnissa. I'm not seeing Myöhäisillalla pohjoisosassa joitakin the sadekuuroja, anomaly muuten here. hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila plus All right, let's 11 try it. astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeää. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki.
10, kaakko 2, puolipilvistä It's crazy how 46, obvious the first few were, Orrengrund 10, and now etelälounas 1, selkeää yli they're not 20. obvious at all. Like, Emäsalo 9, kaakko 5, okay, 3 pillows. 11, kaakko 5, I hate getting close to this poster. 3 pillows. What else? What else can I pay attention to? Selkeää 19, 3 Näkiluoto pillows. 10, I feel like they lounas wouldn't do 2, too much with Pokatsää the 10, group. länsilounas If they 4, do, I mean, that's crazy. selkeää But 50. chandelier, 9, länsi 6, I selkeää don't see 2. anything moving. Hanko Tuliniemi 10, länsi 3, Russaköö 10, länsi 5, lounas 3. What's that Etelä noise? 4, selkeä 40, etelä-lounas 6, Vilsantti 14, pohjois 50, Oh my gosh. Kotkasääntö Yo, that was creepy as crap. 16, etelä 2, selkeä I had to walk past them. That's the only reason I did. 10, lounas 3, Paakerholm 9, All right. etelä And 2, see, that's what I'm talking about. Kummelingen 11, etelä Like that one 4, selkeä 20. was super obvious. And then you got these other ones that I really- 10, etelä 10, isopari 9, eteläkaakko 9, selkeää 20. Kylmäpielä 13, etelä 10, selkeää 42. Let's see. Tahkoluoto 11, etelä It's a little 8, fire. selkeää 50. 3 pillows. Podagrund 8, eteläkaakko 10, selkeää Chandeliers. 47. Bredgret 14, etelä 7, Stursboden 7, etelä 8, I don't see anything there. Valassaaret 8, etelä 9, Nothing in the oven. 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä Fruit look lounas the same. 9, selkeää 50, Ulkokalla what? Is 6, that my lounas shadow? 9, Nahkiainen 7, lounas 11, Okay, maybe I'm tripping. Raahe 10, looks the etelälounas same. 11, 50. Oulu Vihreä saari 15, lounas 8, 20. Marjaniemi 6, etelä 10, selkeä Poster. 20. Kemi 1, 5, lounas 5, ajos 7. Yeah, this Itävalta whole room 4, looks okay to me. selkeä 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Hate that stupid Radio music. Ale Taverne. Kello on 23:40. Anything in here? Nyt vuorossa säätiedotus. I guess I never like walked up here, which I probably should have been doing, but I don't see. Yeah, this looks fine to me. Asti. Maan länsiosassa laajoilla If there's something wrong alueilla with this one- selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen there's no hope. paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on Timo. 20 Okay, his name is Timo, 25 Daydream. astetta ja yön ali 50 Yeah, this one has astetta. got to be okay. It's got to Heikkoa be. tai kohtalaista etelä- ja lännen Okay, välistä tuulta. thank God. Give me something obvious, please. Sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa 'Cause pilvisyyttä. I do not want to have to ja start over pouta. again. Like this has got to be the run. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmällä myös idässä. I hope nothing runs out. Yöksi sää Oh my poutaan. gosh. Päivän ylin lämpötila tänään 15-20. Is it just me, or when I'm walking, do y'all feel like someone's coming behind me? 6 asti. Like, Yön alin 3-9. let's look in the fire again. Heikkoa tuulta Lapissa. Looks normal. Vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin Nothing is yksittäisiä crawling. sadekuuroja. Aluksi pillows. Etelä-Lapissa mahdollisesti myös 2 ukkosta. chandeliers. Ilmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on Nothing. tänään 13-20. Nothing. Yön alin 3-7 Nothing in the asti. oven. Lämpimintä tornia joko That all looks laaksossa, the same. heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa, Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa. Poster looks Päivällä alle fine. 14 metriä sekunnissa. All right. Päivällä Let's look around the corner. rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3-7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja lounaan korjaa etelä- ja lounaan välistä.
Yeah, this looks normal. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6-10 metriä sekunnissa, Guys, I'm scared. enimmäkseen hyvä näkyvyys. I'm not gonna lie. Etelän puolesta I am not gonna lie. 6 metriä 3 sekunnissa. pillows. Yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Why haven't they? I'm just waiting for them to do something with that because it's gonna be creepy when they do it. I don't know. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Nothing going on with the fire. Haapasaari, lämpötila plus 11 astetta. Tuuli Nothing's itäkakko, moving. 4 metriä sekunnissa selkeä. The deer head is still there. 50 kilometriä. Kotkarankki, The map 10, looks the same kaakko to me. 2, puolipilvistä 46. Orrengrund 10, etelä-lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, kaakko 5, Kalpodagrund 11, kaakko 5, Tolkki 9, kaakko 5, Harmaja 9, Okay, this whole room kaakko looks good 3, to me. selkeää 19, Mäkiluoto 10, lounas 2, Pokatsää 10, länsilounas 4, selkeää 50. Jussari Bro, this is 9, scary. länsi 6, selkeää 20. Hankotuuliemi 10, länsi 5, lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, etelä-lounas 6, Vilsantti 14, Pohjoiskoillinen 2, 50. Kotka-Säntö 16, etelä 2, selkeää 50, Once again, 10, looks fine. lounas 3, Fagerholm Look 9, at this one more time. eteläkaakko 3, Kummelinen 11, Okay, let's try it. eteläkaakko 4, selkeää 20. Okay, Nyman 9. Give me something obvious, please. I'm halfway there. 7. Oh my gosh. Etelä 10, Isokari 9, Eteläkaakko 9, selkeää 20. Kylmäpihlä 13, Etelä 10, that face was selkeää crazy. 42. Tahkoluoto 11, Etelä 8, selkeää 3 50. pillows, Koodakun poster, Eteläkaakko 10, selkeää doing its 47. thing. Rinkri 14, etelä 7, Stuuspoinen 7, etelä 8, Nothing in the Valassaari stove. 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11, Raahe 10, etelä-lounas 11, 50. Oulu Vihreä Saari 15, lounas 8, 20. Marjaniemi 6, etelä 10, selkeää 20. That I can see. Ykkönen 5, lounas 5, Nothing under the couch. 7, Itäkaakko 4, This is selkeää normal. 50. Hyvää myöhäisiltaa. What is that? Kuulijoille. Oh, snap. That is an anomaly. Radio Hale Taverne. Man, if that's crazy. If I had just not looked out the window, Nyt vuorossa I would have missed that. You gotta look at everything in this game, bro. Just, dude, I just got 3 more. Come on, come on, come on. All right, let's actually look out the windows. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeä koulu. Anything back here? Pohjoisosassa paikoin Poster. mahdollisesti ukkosta. Päivän Still ylin the same. lämpötila on 20-25 astetta ja yön ali 5-10 astetta. pillows. I bet they won't even change the pillows, but Tuulta. we won't forget the number, I'll tell you that. Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Oh, I'm low-key holding my breath, man. I Iltapäivällä really want to alueen get through this. pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, The deer is still paikoin sitting ukkosta. there. Illemmalla myös Fire. idässä. Yöksi sää poutaa. Päivän ylin lämpötila tänään 15-21, huomenna Cheer. 20-26 asti. Yön alin 3-9 astetta. Okay. Heikkoa tuulta Lapissa,
vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. That Aluksi looks normal Etelä-Lapissa to me. mahdollisesti myös ukkosta. Ilmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13-20. Yön Okay, alin before I go 3-7 over astetta. there, Lämpimintä Tornionjokon laaksossa, Himo, heikkoa tai Daydream. kohtalaista etelä- ja This lännen all välistä looks the same. tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, feel like I hear Pohjois-Pohjanmaan something. länsiosassa Maybe I'm sekä tripping. seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Kemimaa. Suomenlahti. What's that noise? Has that always been a noise in the back? Päivällä alle 14 metriä sekunnissa. I can't remember. Like it sounds like there's like a storm or rannikolla something paikoin outside. merituulta, hyvä Like näkyvyys. the wind picked up. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri. But I can't tell if that's just normal etelä- background tuulta noise or not. 3-7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja lounaan korjaan. Etelä- ja lounaan That välistä wouldn't be an tuulta. anomaly though, I Hyvä don't think. näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri. Etelä- ja lounaan välistä tuulta 6-10 I feel like this one's okay. sekunnissa. Like Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja perämeri. Lounaistuulta 6-10 noise? metriä is there sekunnissa. a window open? Perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6-10 metriä Guys, I'm sekunnissa. not sure. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta But I'ma go on a 2-6 limb to say metriä this one's sekunnissa. Yöstä alkaen 4-7 Thank metriä God. sekunnissa. Okay. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja. Muuten hyvä näkyvyys. Alright. Sää I don't rannikkoasemilla see tänään anything. kello 21. Haapasaari, lämpötila plus What's that noise? 11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 My metriä mind is telling me sekunnissa there's selkeä. stuff happening. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, Y'all hear that? 10, Kaakko 2, puolipilvistä 46. Orrenkruk 10, Etelä feel 1, like- selkeää yli 20. Like I hear Emäsalo paper or 9, something. Kaakko 5, Kalpodakrunt 11, Kaakko 5, Tolkki I don't 9, know, guys. Kaakko 5, Harmaja 9, This- Kaakko 3, Selkeä tricky. 19, Mäkiluoto 10, There's no way that there's Lounas nothing. 2, Pokatsen 10, Länsiluotos 4, Selkeä 50, Jussari 9, Länsi 6, Selkeä 20, Hankotulmia 10, Länsi 3, Jussari 10, Länsi 5, Lounas 3, Etelä 4, Selkeä 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Pohjois-Koilinen 2, 50, Kotka-Säntöl 16, Etelä 2, Selkeä 50, Rajakari 10, Lounas 3, So Fagerholm nothing's going 9, on. Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, This is Etelä-Kaakko 4, suspicious. Selkeä 20, I don't know how Nyman you- 9, Etelä 10, I don't know how you guys Selkeä are feeling, but 47, right now, Märket 10, Etelä 10, Isokari 9, Etelä I just feel like I'm missing 9, something, but Selkeää whatever. 20, Kylmäpielä 13, Etelä 10, Selkeää Alright, here we 42, go. Tahkoluoto 11, Etelä 8, Selkeää 50, Don't see anything. Podagrund 8, Etelä Himo, 10, Selkeää 47, Redgret 14, Etelä 7, Stursboden anything. 7, Etelä 8, Valassaaret 8, Etelä 9, Kallan 10, Lounas 12, Tankkarne 15, Why is there never anything in here? That's suspicious in itself. Bro, I'm on level 7 Etelä-Lounas 11, and I don't see 50. anything wrong. Oulu Vihreä saari 15, In case of Lounas anomalies, 8, leave through the 20. sauna door. Marjaniemi 6, I don't see Etelä any 10, Selkeää 20, Kemi 1 5, Lounas 5, Ajos 7, Itä-Kaakko 4, Selkeää 50. Nothing like Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23. Guys. 45. Nyt vuorossa sää. I don't see anywhere else I can check.
Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosäkeitä, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa This one looks good to me. alueella So we're just selkeää ja gonna go. poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaa. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21. Yeah, I Huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9. y'all let me know what I missed on that one. Heikkoa tuulta Lapissa, 'Cause I do not vaihtelevaa know. pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. There's something. There's got to be something like in this area Illemmalla that lännestä changes selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila that I just can't see. Because this room always looks the same. There was only literally there was one time where this room looked different, and it was because there was a little guy like or a little thing under there. But other than that, and then this thing having bloody water sekä and that guy seuraavissa standing, Lapin kunnissa. nothing really happens over here. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. That sounds good. Metriä sekunnissa, yöstä alkaen ja lounaan, korjaa, etelä- ja Oh, lounaan there's välistä that thing tuulta, again. hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri. Okay, so they're starting to recycle through 10 metriä the sekunnissa. anomalies, which is Enimmäkseen nice, hyvä so I can näkyvyys. remember Merenkurkku ja perämeri. what to look for at least. Lounastuulta 6–10 metriä sekunnissa. Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Is this thing looking at me or not? I can't tell. Heikkenee hieman. Aamulla 6–10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 Hard to tell. metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuureja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, 10, kaakko 2, puolipilvistä 46. Orrengrund 10, etelä-lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, kaakko 5, Kalpodagrund 11, kaakko 5, Tolkki 9, kaakko 5, Armaja 9, kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, lounas 2, Pokatsää 10, länsilounas 4, selkeää 50. Jussareen 9, länsi 6, selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, länsi This one actually 3, looks good Russareen to me. 10, länsi 5, lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, etelä-lounas 6, Vilsantti 14, Pohjoiskoillinen 2, 50. Let's try it. Kotka-Säntoon 16, etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, lounas 3, Fagerholm 9, etelä-kaakko 3, Kummelingen 11, Oh, etelä-kaakko snap. 4, selkeää 20, Something in the oven, Nyman guys. 9, etelä 10, selkeää 47, Närket 10, etelä 10, Isokari 9, etelä-kaakko 9, selkeää 20. Kylmäpihka 13, etelä 10, selkeää 42. Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50. Pohdagrund 8, etelä 10, selkeää 47. Rekre 14, etelä 7. Stursboden 7, etelä 8.
Valassaaret 8, Etelä 9, Kalla 10, Lounas 12, Tankkainen 15, Etelä-Lounas 9, Selkeää 50, Ulkokalla 6, Lounas 9, Nahkiainen 7, Lounas 11, Raahe 10, Etelä-Lounas 11, 50, Oulu Vihreä Saari 15, Lounas 8, 20, Marjaniemi 6, Etelä 10, Selkeää 20, Kemi 1 5, Lounas 5, Ajos 7, Itäkahto 4, Selkeää Guys, I know I'm not 50. talking as much, but I'm really trying to Hyvää myöhäisiltaa lock kaikille in and kuulijoille. figure out like what I'm missing. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. All of Odotettavissa that looks huomisen the iltapäivän same. asti. It looks okay. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa okay. paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän All ylin this lämpötila on looks 20–25 astetta ja yön alin 50 astetta. Nothing's in that bucket. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja This is another one where I'm like, I don't see anything. sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen Wait a minute. pouta. In case of Iltapäivällä alueen anomalies, pohjoisosassa leave through the joitakin front door. sadekuuroja, Hold on, paikoin that's not ukkosta. right. Illemmalla myös idässä. Yön sisään poutaantuu. Päivän ylin lämpötila Okay, I'm glad I caught that 15–21, huomenna Always check the ceilings, Javon. 26 astetta. Always check the ceiling. Yön 'Cause I alin don't want whatever that was crawling up there. Heikkoa I do not want that tuulta getting on me, Lapissa, bro. vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin Poster is yhteisiä still the same. sadekuuroja. TV. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti Nothing myös is ukkosta. outside. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään This looks 13–20. Yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa. Kemi ja Kemi. Man, I've been in a constant state of tension. I don't know if it's because I took a break from playing horror games. Because low key, Päivällä alle 14 metriä. I haven't played. Wait a minute. Oh, Päivällä rannikolla paikoin merituulta. That's an Hyvä anomaly. näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri. Etelä- ja lännen välistä tuulta. I'm gonna go through here. 3–7 I'm not metriä gonna. sekunnissa. Yöstä alkaen lounaan. Yeah, that was weird. Etelä- ja lounaan välistä tuulta. Hyvä näkyvyys. I kind of wanted to go in there, but I keep losing, and Etelä- I ja don't want lounaan this to välistä take any tuulta longer. So, 6–10 metriä sekunnissa. uh, Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Okei. perämeri. Lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa. Not Perämerellä seeing anything so far. 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6–10 Please give me an metriä anomaly. sekunnissa. next Enimmäkseen two. hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin Oh, sadekuuroja, snap. There's a muuten skull hyvä in the näkyvyys. fireplace. Nice. Sääräminen. I made it. I'm about to die. Wait, what? (17 out of 36). Okay. Okay. That was fun. Man, the constant state of like tension I was in. I did not like that. But like I said, I think it's because I took a break from video games for a minute, or specifically horror games, and which is all I play. But I can definitely tell I'm more sensitive to the tension because I was just like tense, like what's coming, bro? What's coming? Anyway, all right. All right, let's try to
I'm gonna try to get to 36 anomalies. If I can. Let me rephrase. I can get to all 36 anomalies. I'm not sure if I want to, depending on how creepy it gets. So let's see what we missed. Can we just play? 8. Oh, okay, yeah. It's gonna let us find the rest of them. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. Odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Sorry, my mouse like reset or something. The sensitivity did. So I'm guessing like now I'm going to see anomalies. Like päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta. Oh, there's an eyeball. That's definitely pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. There was an eyeball above the fireplace. Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkinevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13. When are they gonna do something with the deer? Yön alin 3–7 astetta. They did not just put that there just to waste it. There's something that's gonna go on with it. Lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa, Kemi ja Keminmaa. Really, guys? Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle feel like that 10 music's coming metriä soon. sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta. This looks clean. Tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja korjaan etelä- ja lounaan välistä tuulta. Hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Oh, what the freak? Lounaistuulta heck no. You see 6–10 them metriä footsteps, bro? sekunnissa. Erämerellä 8–12 Bro, I metriä didn't even sekunnissa. think about checking the pool. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6–10 metriä sekunnissa. If y'all saw that, let me know. I did not see it. Saimaa. Etelän puolesta Did y'all see it? 2–6 metriä Like sekunnissa. who's been looking at the floor? Yöstä alkaen If you have, 4–7 shout out to you. metriä But, sekunnissa. Myöhään and I keep illalla forgetting to look out the pohjoisosassa windows. joitakin And that's another thing. muuten hyvä I näky. never saw Säärannikkoasemalla anything out tänään of like either of kello these windows, which I always thought was weird. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. That noise. Kotkarankki, Them flipping pages 10, always kaakko throws me 2, puolipilvistä 46. Orrengrund 10, etelä-lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, 5, Nothing. 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Harmaja 9, Kaakko 3, Selkeä 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsää 10, Länsilounas 4, Selkeä 50. That picture is so cool. Jussari Yeah, I don't 9, see anything. Länsi 6, Selkeä 20. Okay. Hanko Tulliniemi 10, see Länsi it. 3, Russaria 10, Länsi 5, Lounas 3. You know what, guys? Etelä 4, I'm a Selkeä little 40, creeped out, and Etelä-Lounas 6, It's 1 a.m. Ilsantti
2 a.m. now, so I think I'm about to call it. 50. Plus, I want to watch other people play and have some of it to be a surprise. So, but I bet I'm gonna miss like a really big one. Should I keep playing? I'm gonna try a little bit. 11, Etelä-Kakko 4, So far, this looks selkeää 20, Nyman 9, Etelä 10, selkeää 47, Märket 10, Etelä 10, Isokari 9, Etelä-Kakko 9, selkeää 20, Kylmäpielä 13, Etelä 10, selkeää 42, Tahkoluoto 11, Etelä 8, selkeää 50, Pooda 8, Etelä-Kakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, Etelä 7, Stursboden 7, Etelä 8, Valassaaret 8, Etelä 9, Kallan 10, Lounas 12, Tankkarne 15, Etelä-Lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, Lounas 9, Nahkiainen 7, Lounas 11, Raahe 10, Etelä-Lounas 11, 50, Oulu Vihreäsaari 15, Lounas 8, 20, Marjaniemi 6, Etelä 10, selkeää 20, Kemi 1, 5, Lounas 5, Ajos 7, Itä-Kaakko 4, selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. Odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön alin 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaa. Päivän ylilämpötila 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20 ja 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi, Elin. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja lounaan korjaan, etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa, yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa, myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila
+11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, 10, kaakko 2, puolipilvistä 46. Torrengrund 10, etelä-lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, kaakko 5, Kalpoidagrund 11, kaakko 5, Tolkki 9, kaakko 5, Harmaja 9, kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, lounas 2, Pokatsää 10, länsilounas 4, selkeää 50. Jussarö 9, länsi 6, selkeää 20. Hanko Tuuliniemi 10, länsi 3, Russarö 10, länsi 5, lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, etelä-lounas 6, Vilsantti 14, pohjoiskoillinen 2, 50. Kotka-Sandro 16, etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, lounas 3, Fagerholm 9, etelä-kaakko 3, Kummelinge 11, etelä-kaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, etelä 10, selkeää 47, Märket 10, etelä 10, Isopari 9, etelä-kaakko 9, selkeää 20. Oh snap! What the heck? Kylmäpihlä 13, etelä 10, selkeää 42. Shadow? Tahko I didn't even look up. 11, I wasn't even etelä sure 8, selkeää 50. where that thing was coming from. Kalpoidagrund 8, etelä-kaakko 10, selkeää 47. Bredgred 14, etelä 7. Still nothing with the deer. I mean, I guess there could have been something. Valassaaret Missed it. 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11, Raahe 10, etelä-lounas 11, 50, Oulu Vihreä Saari 15, lounas 8, 20, Marjaniemi 6, etelä 10, selkeää 20, Kemi 1, 5, lounas 5, ajos 7, itäkaakko 4, selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Oh, Nyt there it vuorossa is. säätiedotus. It's an actual bicycle. Tiedotukseen Haha. sisältyy That was nice and varoituksia. fun. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa There's a head in laajoilla the sink. alueella selkeää ja poutaa. Nice. So what now? So you leave me. Let's go back in, right? So now what? All right, we got 10 more. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja,
paikoin ukkosta. There's the thing again. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän yli lämpötila tänään 15-20. Huomenna That doesn't count, because we've seen it. 20-26. All right, don't show me the same one. Yön alin Show me new ones. 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa. Vaihtelevaa trying to beat this thing, pilvisyyttä ja bro. paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. What's that? Oh, this is, Illemmalla lämmöstä selkenevää ja poutaa. Päivän yli lämpötila tänään 13. Okay. Yön I'll alin take it. 3-7 astetta. Lämpimintä tornia Just joko beat Laaksossa, it. heikkoa tai kohtalaista Beat etelä- ja it. lännen välistä tuulta. no one wants to beat it, Maastopalovaroitus on beat it. voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminpää. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. That's, oh my god. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, That's crazy. hyvä näkö. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3-7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen When are they gonna do something with this Korea. bread? etelä- ja They lounaan did something välistä with the tuulta, poster finally. hyvä näkyvyys. So, Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan one looks tuuli good. heikkenee hieman, aamulla 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäpakko 4 metriä sekunnissa selkeää. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki 10, Kaakko 2, puolipilvistä 46, 10, Etelä-Lounas 1, selkeä yli 20. Emäsalo 9, Once again, Kaakko 5, this looks Kalpodagrund 11, Kaakko okay. 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Harmaja 9, Kaakko 3, Selkeää 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsää 10, Länsi-Lounas Oh, that's- 4, pretty Selkeää cool, actually. 50. Jussari oh my gosh. 9, Länsi 6, Selkeää What 2, the heck? Hanko Tulliniemi 10, That was Länsi insane. 3, Russaria 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, Selkeä All right, I mean, we 40, got 7 Etelä more. Lounas All right, come on. 6, Let's do this. Vilsantti Give me 7 anomalies in a row. I can get them. 2, 50. Kotka-Säntöl 16, Etelä 2, Selkeä 50, Rajakari 10. Just don't have anybody chasing me. That's Fagerholm it. 9, Nobody Etelä chasing. Kakko 3, Kummelinen 11, Etelä That's all I Kakko ask. 4, Selkeä 20. Okay, that's an anomaly. Etelä I 10, don't even wanna Selkeä 47. find all of Timo's parts. Oh, so Timo is the one that's all cut up in this place. That's great. Kylmäpielä 13, Etelä 10. That's great. Selkeä 42. Tahkoluoto 11, Etelä 8, Selkeä 50. Podagrund 8, Etelä 10, Selkeä 47. Bredgret 14, Etelä I don't know what this 7. man's saying. It sound like Michael Jackson, Mama Say, Mama Sa, Mama Kusa. Even though it's like, I'm gonna say I'm not gonna stop. I'm not gonna stop. Those are the actual lyrics. I don't see anything. I'm also not looking that carefully anymore, but I still get it right though. Raahe 10, Etelä-Lounas 11, 50. Oulu Vihreä Saari 15, Lounas 8, 20. Marjaniemi 6, Etelä 10, What's that noise? Selkeää 20. Kemi 1 5, Lounas 5, Ajos 7,
Itä-Kaakko 4, selkeää 50. I feel Hyvää like I hear something. myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. I'm gonna say it's an anomaly. Just why not? Why not? Radio Ale Yep, I Taverna. got it right. I don't know what it Kello on was, 23, but I heard something. 45. Nyt vuorossa säätiedotus. Could have been my mind, but something just seemed off. Maan keski- ja I was very pohjoisosassa tulee confident. paikoin kuurosateita. Odotettavissa huomiseen iltapäivään asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. This one looks fine to Iltapäivällä me. alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaa. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–29. Just 5 more. Come on. Yön alin 3–9 astetta. Wait, what is that? Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. 4 Aluksi more. Etelä-Lapissa mahdollisesti myös Almost there, guys. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20. Yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokilaaksossa heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 This one looks metriä fine to me. sekunnissa. Once again. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä Sound like he said alkaen como lounaan estás. korjaa, etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Meren 10 metriä sekunnissa. Perämerellä Looks clean to me, 8–12 even metriä if it isn't. sekunnissa. Doesn't really matter Yön mittaan because tuuli heikkenee hieman aamulla 6–10 metriä sekunnissa. yeah, looks Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin Not seeing sadekuuroja. anything. Onko hyvä näkyvyys? Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 Oh, astetta. okay. Tuuli Itä-Kakko, Somebody there, we've done 4 this metriä one. sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, 10, Come on, Kaakko guys. 2, Give me ones I haven't puolipilvistä had. 46. Orrenkruk 10, Etelä-Lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, Oh, Kaakko snap. 5, Kalpodagrund 11, Had that Kaakko 5, Tolkki that. 9, Kaakko 5, Harmaja 9, Kaakko 3, Selkeää 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsää 10, Länsi-Lounas 4, Selkeää 50. Jussareen 9, Länsi 6, Selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russaria 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, Selkeä 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Looks Pohjois-Koilinen 2, 50. Kotka Säntöö 16, Etelä 2, Selkeää 50, Rajakari 10, Lounas 3, Fagerholm 9, Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Add this Etelä-Kaakko 4, Selkeää 20, Yliman 9, Etelä 10, Selkeää 47. I don't want to Märket win 10, Etelä 10, because it's gonna make me Isokari just start 9, over, but Etelä-Kaakko 9, Selkeää 20.
Kylmäpielä 13, etelä 10, selkeä 42. Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeä 50. Bådagrund 8, etelä 20, selkeä 47. Bräckret 14, etelä 7. This one looks fine. Storsboden So let's just go. 7. Oh, I got it. That's crazy. All right. Eyes are getting tired, guys. I'm 32 now. So we got 4 more. All right. 4 more. Come on. Let's get this last 4. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa We're just gonna choose säätiedotus. anomaly. That's Tiedotukseen what I should have been sisältyy doing. varoitus. Just gonna choose anomaly. Maan every keski- time. ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. I see it, I see it. Odotettavissa huomisen iltapäivän asti. But I Maan just- länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja ja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön That oli thing kind of scares me 5–10 every astetta. single time. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaa. Alright. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–20. Oh, wait. Yön alin That's 3–9. Heikkoa tuulta But Lapissa, once again, another vaihtelevaa anomaly we've already pilvisyyttä seen. ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän We're ylin at zero, lämpötila on but tänään need to see these anomalies. 13–20. Yön alin See anything. 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Didn't see it. Päivällä rannikolla paikoin Okay, merituuli, we got one, though. hyvä näkyvyys. Y'all let me know what I Pohjois-Itämeri missed. ja Saaristomeri, Not see it. etelä- ja lännen välistä tuulta. But we choose an anomaly every 3–7 time. metriä sekunnissa. Every Yöstä time. alkaen ja lounaan. That's how we gonna win this game, baby. Etelä- ja It's not about lounaan getting them in a välistä row. It's about tuulta. Hyvä finishing. näkyvyys. Didn't see it. Ahvenanmeri ja Oh, we got Selkämeri, another one? That's etelä- crazy. ja lounaan välistä Hey, tuulta. I'll take it. 6–10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen They don't hyvä pop out. näkyvyys. It ain't gonna get seen. Lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa. Perämerellä 8–12 I'll take door number 1. metriä sekunnissa. Wow. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6–10 metriä sekunnissa. Okay. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. I'd like to see at least one more, Etelän please. puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Säärännikkoasemilla tänään kello 21. So it's giving Haapasaari, me the level. lämpötila +11 astetta. That is so Tuuli crazy, itäkakko 4 metriä sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. Kottarankki 10, kaakko 2, puolipilvistä 46. Okay, that was kind of creepy. Orrengrund 10, Etelä-Lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, kaakko 5, Kalpodagrund 11, kaakko 5, Tolkki 9, kaakko 5, Armaja 9, kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2. Last one. Okay, guys, we're on the last anomaly. 10, Länsi-Lounas 4. Let's see if we can find it. Selkeää 50. Jussareen don't. 9, länsi 6, selkeää 20.
It's not that deep. Hanko Tullinen 10, länsi Not 3, that deep. Russaria 10, länsi 5, lounas 3, Bro, can etelä the deer do 4, something? selkeä 40, etelä I missed lounas 6, Vilsantti 14, pohjoiskoillinen 2, 50, Oh, Kotkasantti 16, etelä 2, selkeä 50, Rajakari All right. 10, lounas 3, Fagerholm 9, eteläkaakko 3, Kummelingen 11, Eyes eteläkaakko 4, fire. selkeää 20, Nyman 9, etelä 10, selkeää 47, Märkä 10, etelä 10, Isopari 9, eteläkaakko 9, selkeää 20, Kylmäpielä 13, etelä Give me the 10, last one. selkeää 42, Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50, Podagrund 8, etelä 10, selkeää 47, Bredgret 14, etelä 7, Stursboden 7, etelä 8, Valassaaret 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15. We're done. Okay. All right, guys. Okay. That one was good. It wasn't as scary as the last game I played or I watched. That got me into being interested in these games, but it was still good. I enjoyed it. I hate to end it like this, but I am super tired. So, if you made it to the end, I appreciate you for watching. If not, then you won't hear this message anyway. But hey, I'm so blessed. I'm so thankful to have you guys here. And tune in as I will be having more content come out. It will be as consistent as possible. I work 2 jobs, so it's not always easy to keep it coming or find the energy. But the enjoyment is always there. And when I can put them up, I will put them up, and I will do it consistently. If you're following me on YouTube, if you want more consistent content from me, definitely follow my TikTok. It is at Jiggy the Kid, same as the YouTube. And I post more frequently on there, and I'm going to start being a little bit more consistent on the YouTube shorts as well. But anyway, I appreciate y'all. Y'all stay blessed, and I will catch you on the next one. Peace.